Oppitunti 1. Virkistäviä valintoja. Hei, Anna, haluaisitko juotavaa? Juoma kuulostaa ihanalta. Taidan ottaa kolaa, kiitos. Hieno valinta. Mukava, virkistävä kola on täydellinen. Ehdottomasti. Joskus klassikkoa ei voi voittaa. Olen samaa mieltä. Jääkylmässä kolassa on jotain niin tyydyttävää. Täysin. Se on yksi niistä juomista, jotka todella osuvat kohdalleen. Täysin. Ja he tekevät niin hienoa työtä pitääkseen sen jatkuvasti herkullisena täällä. Ehdottomasti. Hiilihappoisuus on juuri sopiva ja maku on mukava ja tasapainoinen. Se opittelu. Se on täydellinen lisä ateriaamme. Ehdottomasti. Se täydentää ruokaa todella hyvin olematta ylivoimaista. Täsmälleen. Se on virkistävä, makua puhdistava juoma. Täysin. Ja se on myös juuri oikea makeuden taso. Ymmärsit oikein. Kola on niin luotettava ja nautinnollinen valinta. Ehdottomasti. Se on klassikko syystä sitä on vaikea lyödä. En voisi olla enempää samaa mieltä. Se on yleisöä miellyttävä vaihtoehto, joka ei koskaan petä. Täsmälleen. Hyvä, vanhanaikainen kola on aina varma veto. Ehdottomasti. Olen iloinen, että valitsimme molemmat kolan, se on täydellinen virkistys. Oppitunti 2. Tuore näkökulma. Hei, Anna, halusin kysyä sinulta jotain, mikä on ollut mielessäni viime aikoina. Oletko kuullut poliisilaitoksen ongelmista? Kyllä, olen. Se on ollut melko monimutkainen ja kiistanalainen aihe, eikö niin? Täysin. Näyttää siltä, että koko laitokselle ei yksinkertaisesti koskaan annettu reilua mahdollisuutta menestyä. Olet oikeassa. Sitä vastaan oli alusta asti niin monia ennakkokäsityksiä ja ennakkoluuloja. Täsmälleen. Liian monet ihmiset olivat käyttäneet liian kauan demonisoimalla ja esittämällä vääriä tietoja poliisivoimista. Se on hyvä pointti. On melkein kuin järjestelmä olisi tuomittu epäonnistumaan ennen kuin se ehtikään saada kunnolla muotoaan. Täsmälleen. Sen ympärillä oli aivan liikaa matkatavaroita ja negatiivisuutta, jotta se koskaan todella menestyisi. Se on todella valitettavaa. Uskon, että uusi lähestymistapa avoimin mielin olisi voinut saada kaiken eron. Ehdottomasti. Jos olisimme halunneet antaa sille todellisen mahdollisuuden ja käsitellä taustalla olevia ongelmia, lopputulos olisi voinut olla hyvin erilainen. Täysin. Mutta sen sijaan näyttää siltä, että poliisivoimat olivat pohjimmiltaan kuolleita. Niillä ei koskaan ollut todellista taistelumahdollisuutta. Se on tehokas tapa ilmaista se. Se on kuin skeptisyys ja vihamielisyys sitä kohtaan estivät sitä koskaan hiutumasta ja kukoistamasta. Täsmälleen. Ja se on niin sääli, koska hyvin toimivat poliisivoimat ovat erittäin tärkeitä terveelle ja turvalliselle yhteisölle. Ehdottomasti. Se on asia, jota on selvästikin tarkasteltava uudelleen objektiivisemmalla, ratkaisukeskeisemmällä ajattelutavalla. Olen samaa mieltä. Meidän on oltava valmiita luopumaan ennakkokäsityksistämme ja ennakkoluuloistamme löytääksemme paremman tien eteenpäin. Hyvin sanottu. Se vaatii paljon kovaa työtä, mutta se on haaste, jota meillä ei ole varaa ujostella. Täysin.
Panokset ovat liian korkeat, jotta ei ainakaan yritettäisi luoda tehokkaampaa ja oikeudenmukaisempaa järjestelmää. Ehdottomasti. Se on monimutkainen ongelma, mutta se kannattaa käsitellä suoraan. Oppitunti 3. Avoin tie. Hei, Panna. Olen ajatellut tulevaa matkaamme. Mitä mieltä olet auton vuokraamisesta, kun olemme siellä? Se on hieno idea, John. Auton vuokraaminen antaisi meille vapauden tutustua omaan tahtiimme. Täsmälleen. Emme olisi sidottu joukkoliikenteeseen tai retkien aikatauluihin. Ehdottomasti. Voisimme pysähtyä milloin ja missä haluamme todella ihailla nähtävyyksiä. Täysin. Lisäksi se olisi paljon mukavampaa liikkua. Olen samaa mieltä. Voisimme peittää enemmän maata ja nähdä enemmän aluetta. Ehdottomasti. Se lisäisi matkaamme aivan uudenlaista joustavuutta. Ehdottomasti. Ja voisimme jopa lähteä joihinkin paikkoihin, joihin voisi muuten olla vaikeampi päästä. Täsmälleen. Vuokra-auto avaisi meille paljon enemmän mahdollisuuksia. Olen todella innoissani tästä ajatuksesta, John. Se tekee matkastamme paljon hauskempaa. Olen iloinen, että tunnet samoin. Auton vuokraaminen tulee olemaan pelin muuttaja. Täysin. Se antaa meille vapauden tutkia omaa tahtiamme. Täsmälleen. Ei enää tunne, että aikataulut tai joukkoliikennereitit rajoittavat sinua. Ehdottomasti. Tämä tekee matkastamme paljon ikimuistoisemman ja täyteläisemmän. En voisi olla enempää samaa mieltä, Anna. Auton vuokraus on oikea tapa tälle matkalle. Oppitunti 4. Korruption torjunta. Hei, Anna. Haluaisin saada ajatuksesi jostakin, josta olen lukenut. Oletko kuullut hallituksen korruptioon liittyvistä ongelmista joissakin maissa? Kyllä, valitettavasti olen. Se on todella huolestuttava ongelma, joka näyttää olevan laajalle levinnyt tietyissä osissa maailmaa. Täysin. On vain raivostuttavaa nähdä, kuinka viranomaiset käyttävät väärin ihmisten verorahoja. Tiedän, se on niin turhauttavaa. Se tekee ihmisistä köyhempiä ja heikentää luottamusta järjestelmään. Täsmälleen. Ja kaiken lisäksi sinulla on yritysten johtajia, jotka harjoittavat omia hämäriä käytäntöjä. Se on vain noidankehä. Korruptio näyttää vain tunkeutuvan yhteiskunnan kaikille tasoille. Ehdottomasti. On masentavaa nähdä, kuinka paljon vahinkoa se voi tehdä maan kehitykselle ja vauraudelle. Olet oikeassa. Se varastaa resursseja ja mahdollisuuksia ihmisiltä, jotka niitä eniten tarvitsevat. Täysin. Se on valtava este sosiaaliselle ja taloudelliselle kehitykselle. Ehdottomasti. Jotain on tehtävä näiden korruptoituneiden henkilöiden saattamiseksi vastuuseen. Olen samaa mieltä. On otettava käyttöön tehokkaampia korruption vastaisia toimenpiteitä ja täytäntöönpanoa. Ehdottomasti. Tämän syvälle juurtuneen ongelman poistaminen vaatii yhteisiä ponnisteluja. Täysin. Mutta se on niin tärkeää, että teemme niin ihmisten ja koko maan vuoksi. En voisi olla enempää samaa mieltä. Korruptio on syöpä,
joka on eliminoitava, jos todellista muutosta tapahtuu. Täsmälleen. Siitä tulee pitkä ja vaikea taistelu, mutta se on taisteltava. Oppitunti 5. Talven myrsky. Hei, Anna, näitkö säännösteen tälle päivälle? He vaativat lumisadetta. Ai oikeesti. Se on mielenkiintoista. En usko, että en ole koskaan ennen nähnyt lumisateita. Oi, olet sitten herkullinen. Ne ovat pieniä hiutaleita, jotka vain tanssivat alas taivaalta. Se kuulostaa aivan lumoavalta. En malta odottaa, että pääsen näkemään heidät henkilökohtaisesti. Se on todella kaunis näky. Tapa, jolla ne kimaltelevat ja ajelehtivat ilmassa, on vain lumoavaa. Lyön vetoa. Voin kuvitella, että se olisi kuin pieni talven ihmemaa. Ehdottomasti. Se on yksi niistä yksinkertaisista nautinnoista, jotka voivat todella saada kauden tuntumaan taianomaiselta. Olen niin innoissani kokeessani sen ensimmäistä kertaa. Tarttuvatko tuulet yleensä maahan? Ei yleensä. Yleensä ne vain sulavat koskettaessaan, joten maahan ei itse asiassa kerry lunta. Näen. Mutta jopa pelkkä niiden putoaminen olisi uskomaton kokemus. Cecine, se on kuin luonnon oma pieni esitys, vain meille nautittavaksi. Rakastan sitä tapaa ajatella asiaa. Herkkä talvitanssi vain meille nähtäväksi. Täsmälleen. Se on pieni muistutus kauneudesta ja ihmeestä, joka löytyy yksinkertaisimmista asioista. En malta odottaa, että pääsen kasaan ja mennä ulos katsomaan sitä itse. Siitä tulee maaginen. Tulet rakastamaan sitä, Anna. Se on niin erityinen ja ohikiitävä hetki talven lumoamisesta. Oppitunti 6. Trooppiset päiväunelmat. Vau, Anna, nuo trooppiset hedelmämehut, joita juot, näyttävät aivan herkullisilta. Olen niin kateellinen. Tiedän, eikö? Ne ovat yksinkertaisesti jumalallisia. Maut ovat niin kirkkaita ja virkistäviä. Voin kuvitella, mitä en antaisi siemailla jotain sellaista juuri nyt. Haha, sama täällä. Se saa minut kaipaamaan rantalomaa. Sinä kerrot minulle. Voisin todella käyttää trooppista pakopaikkaa juuri nyt. Ehdottomasti. Löyhentele hiekalla, kuuntele aaltoja ja nauti tuoreista hedelmäisistä juomista. Se kuulostaa puhtaalta autuaalta. Minun täytyy pian alkaa suunnittelemaan tällaista matkaa. Kyllä, ole hyvä. Meidän pitäisi suunnitella jotain yhdessä. Se olisi niin hauskaa. Täysin. Haaveilen jo lämpimästä auringosta, kristallinkirkkaasta vedestä ja ehevästä lehdestä. Minä myös. Ja pääsemme maistelemaan kaikkia uskomattomia paikallisia ruokia ja trooppisia koktaileja. Voi mies, nyt saat minut todella kaipaamaan sitä. Suusta tulee vettä, kun ajattelen sitä. Haha, pahoittelut siitä. Mutta hei, voimme ainakin toistaiseksi elää näiden mehujen kautta. Totta. Vaikka se ei vain ole sama asia kuin olla paikalla henkilökohtaisesti. Tiedätkö? Tiedän. Mutta ajattele vain,
kuinka uskomatonta se on, kouen saamme todella kokea sen. Olet oikeassa. Se tekee siitä paljon makeampaa. En malta odottaa, että pääsen suunnittelemaan trooppissa lomanne. Oppitunti 7. Risoton hallitseminen. Hei, Anna, kuulin, että olet työskennellyt risoton valmistustaitosi parantamiseksi. Miten se menee? Voi, se on ollut mielenkiintoinen prosessi, minun on sanottava. Risotto voi olla hieman hankala, mutta ymmärrän sen. Todella. Olen aina ajatellut, että risotto tuntui aika monimutkaiselta valmistaa. Eikö se ole aika työvoimavaltaista? Tiedäthän, se vaatii hieman kärsivällisyyttä ja huomiota, mutta se ei ole niin vaikeaa kuin aluksi saattaa näyttää. Mielenkiintoista. Mikä on salaisuus saada se oikein? No, avain on sekoita, sekoita, sekoita. Sinun täytyy olla todella ahkera sekoittaessasi riisiä jatkuvasti sen kypsyessä. Näin. Kyse on siis siitä käytännönläheisestä lähestymistavasta, vai mitä? Täsmälleen. Ja sinun on lisättävä liemi pienissä erissä, jotta se imeytyy ennen lisäämistä. Näin. Joten se on hidas ja vakaa prosessi. Ei vain heittää kaikkea kerralla. Täsmälleen. Se vaatii aikaa ja huomiota, mutta tulokset ovat sen arvoisia. Voin kuvitella. Täydellisen kermaisen al dente risoton on oltava jumalallinen. Se todella on. Rakenne on vain niin tyydyttävä, ja voit olla niin luova makujen kanssa. Hyvään vetoa. Se näyttää sellaiselta ruoalta, joka voisi todella esitellä kulinaarisia taitojasi. Ehdottomasti. Se on sellainen asia, joka tekee ihmisiin vaikutuksen, kun siihen osuu. Olen vaikuttunut kuullessani risottomatkastasi, Anna. Hienosti tehty. Voi kiitos, John. Opin edelleen, mutta se on ollut todella palkitseva prosessi. Olen varma. No, jos haluat joskus esitellä risottotaitojasi, olen enemmän kuin iloinen voidessani olla maun testaaja. Oppitunti 8. Viileä tuulta. Anteeksi, Anna, tiedätkö, onko hotellissa faneja saatavilla? Voi, olen pahoillani, John, mutta meillä ei ole tällä hetkellä yhtään fania saatavilla. Hotelli on kokonaan poissa. Vittu. Se on liian kurjaa. Täällä alkaa olla vähän tukkoista ja toivoin, että voisin vähän viilentää. Tiedän, se voi olla melko lämmin. Oletko yrittänyt avata ikkunoita päästääksesi raitista ilmaa sisään? Teen, mutta tuulta ei juurikaan tule. Toivoin todella mukavaa, jäähdyttävää tuuletinta. Se on sääli. Katsotaanpa, löydänkö sinulle vaihtoehtoisen ratkaisun. Arvostaisin sitä todella, Anna. Kaikki mikä auttaisi tämän kuumuuden voittamiseksi, olisi hienoa. Okei, anna minun ajatella. Ehkä voisimme yrittää asentaa jotain laatikkotuulettimella tai kannettavalla vaihtovirtayksiköllä. Se on luova idea. Olen valmis yrittämään kaikkemme saadaksemme ilmaa kiertämään täällä. Hienoa, anna minun mennä tarkistamaan se. Katson mitä keksin saadakseni helpotusta helteestä. Mahtavaa, kiitos paljon, Anna. Olen todella velkaa sinulle tästä. Älä huoli siitä, John.
Autan mielelläni mahdollisuuksieni mukaan. Pysy viileänä sillä välin. Tekee kyllä. Arvostan, että teet ylimääräisen mailin tässä asiassa. Se on hengenpelastaja. Oppitunti 9. Nesteytysasema. Hei, Anna, en voinut olla huomaamatta, että olet laskenut vesilasit yksi toisensa jälkeen. Voi, joo, yritän pysyä superhydratoituna tänään. Pyrin juomaan vähintään 8 lasillista vettä päivässä. Vau, se on todella vaikuttavaa. En usko, että pystyisin juomaan niin paljon vettä jatkuvasti. Haha, tiedän, se vaatii omistautumista. Mutta nesteytys on niin tärkeää, varsinkin tässä helteessä. Olet aivan oikeassa. Oikean nesteytyksen pysyminen on tärkeää, varsinkin kun ulkona on näin lämmin. Täsmälleen. Huomaan, että jos yritän tietoisesti juoda vettä koko päivän, siitä tulee tapa. Tuossa on järkeä. Ja lyön vetoa, että tunnet olosi paljon paremmaksi, kun olet kunnolla nesteytetty, eikö? Ehdottomasti. Minulla on paljon enemmän energiaa ja ihoni näyttää jopa terveemmältä. Mielenkiintoista. En tiennyt, että hyödyt voisivat olla näin merkittäviä. Ehkä minun pitäisi yrittää lisätä veden saantiani. Sinun pitäisi ehdottomasti. Se tekee niin eron. Kehosi kiittää sinua siitä. Selvä, olet vakuuttanut minut. Tästä lähtien aion todella yrittää juoda enemmän vettä. Se on mahtavaa, John. Kerron mielelläni nesteytysvinkkini, jos tarvitset vinkkejä. Arvostan sitä, Anna. Olen varma, että neuvoistasi on erittäin apua, kun pääsen tähän uuteen tapaan. Milloin tahansa. Nesteytys on erittäin tärkeää, ja olen iloinen, että voin innostaa sinua tekemään samoin. Ehdottomasti. Tsemppiä parempaan nesteytykseen meille molemmille. Oppitunti 10. Street Food Adventures. Hei, Panna, kuulin, että kokeilit eilen paikallista katuruokaa. Miten se oli? Oi, se oli mahtavaa, John. Maut olivat niin eloisia ja aitoja. Se on hienoa kuulla. Olen aina ollut hieman epäröinyt kokeilla katuruokaa, ollakseni rehellinen. Ymmärrän epäröinnin, mutta niin kauan kuin valitset kiireisiä kojuja, joilla on suuri vaihtuvuus, se on yleensä täysin turvallista. OMN, hyvä tietää. Ja entä siisteys? Se on yksi suurimmista huolenaiheistani katuruokaan liittyen. Se on perusteltu huolenaihe, mutta jos etsit hyvin hoidettuja myyntikojuja, se on yleensä hyvä. Okei, pidän sen mielessä. Mitä ruokia olet kokeillut? Voi mies, mistä aloitan? Mausteiset kurripuhvit olivat poissa tästä maailmasta, ja tuoreiden hedelmäsmoothioiden oli tarkoitus kuolla. Kuulostaa uskomattomalta. Suusta tulee vettä, kun ajattelen sitä. Luota minuun, se oli makujen räjähdys. Toivon, että olisin voinut tuoda takaisin kokeiltavaksi. Ei hätää, minun täytyy vain tulla kanssasi seuraavan kerran ja kokea se kaikki omakohtaisesti. Täysin. Haluaisin esitellä sinulle ympärillesi ja esitellä sinulle kaikki parhaat katuruokapaikat. Se kuulostaa suunnitelmalta. Olen nyt paljon itsevarmempi kokeilemaan sitä. Mahtavaa,
En malta odottaa. Valmistaudu vain siihen, että makuhermosi viedään villiin kyytiin. Haha, ole niin siellä. Tämä on seikkailu, jota en unohda pian. Oppitunti 11. Navigointi uskonnollisissa eroissa. Hei Anna, luin tätä kirjaa uskonnon ja politiikan monimutkaisesta suhteesta. Se on todella saanut minut ajattelemaan. Oi, tämä on mielenkiintoinen ja herkkä aihe. Mitkä olivat tärkeimmät kohdat, jotka jäivät mieleesi? No, kirjoittaja puhuu paljon käsitteestä todellisuudessa olemassa oleva islam ja kuinka sitä voidaan käyttää oikeuttamaan tiettyjä poliittisia ja sosiaalisia tavoitteita. Näen. Se on varmasti monimutkainen kysymys, jolla on pitkä ja kiistanalainen historia. Tessiin. Kirjassa pohditaan, kuinka uskonnolliset instituutiot ja valtarakenteet voivat kietoutua valtion koneiston kanssa. Se on pätevä pointti. Uskontoa voidaan joskus käyttää poliittisen vallan lujittamiseen ja hallitsemiseen. Täsmälle. Ja usein se johtaa tiettyjen ryhmien syrjäytymiseen tai sortoon. Olet oikeassa. Se on huolestuttava dynamiikka, joka voi johtaa moniin konflikteihin ja ihmisoikeusloukkauksiin. Ehdottomasti. Kirjoittaja todella korostaa tarvetta erottaa kirkko ja valtio niin sanotusti. Se on vaikea löytää tasapaino, mutta se on ratkaisevan tärkeää oikeudenmukaisen ja osallistavan yhteiskunnan ylläpitämiseksi. Olen samaa mieltä. Se on arkaluontoinen asia, mutta mielestäni sitä on käsiteltävä avoimemmin ja rehellisemmin. Täysin. Uskonnon ja politiikan suhteen on paljon vivahteita ja historiallista kontekstia purettavana. Täysin. Se on aihe, joka ansaitsee harkittua vivahteikkaallista keskustelua pikemminkin kuin polvinykiviä reaktioita. Ehdottomasti. Avainasemassa on lähestyä sitä empatialla ja halulla ymmärtää erilaisia näkökulmia. Hyvin sanottu, Anna. Tämä on ollut todella ajatuksia herättävä keskustelu. Arvostan, että olette tekemisissä kanssani tässä asiassa. Tietenkin, John. Tällaisia tärkeitä keskusteluja meidän on käytävä, vaikka ne voivat toisinaan olla haastavia. Kiitos näkemyksestäsi ja siitä, että autat minua tutkimaan tätä monimutkaista asiaa rakentavalla tavalla. Oppitunti 12. Viikonloppumatkat. Hei, Anna, mietin. Olisiko sinulla suosituksia mielenkiintoisista viikonloppumatkoista, joita voisimme tehdä? Minusta tuntuu, että minun on päästävä hetkeksi pois kaupungista. Oi, se on hieno idea, John. Olen halunnut tutkia itseäni lisää. Minne olet ajatellut mennä? No, olen avoin ehdotuksille. Mikä on mielenkiintoisin paikka, jossa olet käynyt viikonloppumatkalla? Tämä on vaikea kysymys. On ollut niin monia mahtavia matkoja, mutta yksi, joka todella erottuu, oli, kun menin tuohon viehättävään pieneen rannikkokaupunkiin muutaman tunnin päässä. Oho, rannikkokaupunki. Vai mitä? Se kuulostaa ihanalta. Mikä teki siitä niin erityiseen? Ensinnäkin maisemat olivat vain henkeä salpaavat. Kiviset kalliot, jyskyttävät aallot, viehättävät pienet kaupat ja kahvilat, oli kuin olisi astunut satukirjaan. Vau, kuulostaa hämmästyttävältä. Rakastan ajatusta paeta kaupungin hälinästä rauhallisempaan, viehättävämpään ympäristöön. Täysin.
Ja kaupungissa oli niin ihana, rento tunnelma. Ihmiset olivat myös niin ystävällisiä ja vieraanvaraisia. Juuri tuollaista pakopaikkaa voisin käyttää juuri nyt. Muita vinkkejä tai pakollisia paikkoja, joita voisit suositella. No, aivan satamassa oli tämä hämmästyttävä pieni kala- ja äyriäishuvila, jossa oli tuoreimmat, herkullisimmat osterit, joita olen koskaan maistanut. Tuoreita mereneläviä veden äärellä, sinä todella myyt minua tässä paikassa, Anna. Minulle tulee nälkä pelkästä ajatuksesta. Haha, tiedän, eikö? Ja auringonlaskut valtameren yli olivat yksinkertaisesti henkeä salpaavia. Se oli täydellinen tapa rentoutua ja latautua. Selvä, olet virallisesti herättänyt kiinnostukseni. Aloitetaanko pienen rannikkoviikonloppumatkan suunnittelu, eikö niin? Täysin. En malta odottaa, että pääsen näyttämään sinulle kaikki löytämäni piilotetut jalokivet. Siitä tulee upea matka, tiedän sen vain. Minulla ei ole epäilystäkään siitä. Kiitos mahtavassa suosituksesta, Anna. Juuri tällaista seikkailua tarvitsen. Oppitunti 13. Yksityistämisen sudenkuopat. Hei Anna, olen lukenut huolestuttavasta yksityistämissuuntauksesta tietyillä julkisilla sektoreilla. Se on todella huolestuttava. Tiedän, se on huolestuttava asia. Resurssien ja elintärkeiden laitteiden poistamisella sekä keskeisten palvelujen yksityistämisellä voi olla tuhoisia vaikutuksia. Täsmälleen. Se näyttää murentavan yleisen edun perustuksia voittoa tavoittelevien ohjelmien hyväksi. Täysin. Ja yhteiskunnan heikoimmassa asemassa olevat jäsenet joutuvat usein kantamaan näiden muutosten rasituksen. Ehdottomasti. Se on kaukana tasa-arvon ja saavutettavuuden periaatteista, joiden pitäisi olla keskeisten julkisten palvelujen perusta. En voisi olla enempää samaa mieltä, John. Se on liukas rinne, joka voi johtaa eniten tukea tarvitsevien syrjäytymiseen. Meidän on löydettävä tapa pitää nämä elintärkeät resurssit ja palvelut julkisina siellä, missä ne kuuluvat. Ehdottomasti. Muuten vaarana on luoda entistä jakautuneempi ja epäoikeudenmukaisempi yhteiskunta. Täsmälleen. Tämä on asia, joka ansaitsee vakavaa huomiota ja toimenpiteitä niin poliittisten päättäjien kuin huolestuneiden kansalaisten taholta. On ratkaisevan tärkeää, että puhumme ja puolustamme yleisen edun säilyttämistä. En voisi olla enempää samaa mieltä, Anna. Tämä on taistelun arvoinen taistelu yhteisöjemme ja tulevien sukupolvien puolesta. Samaa mieltä, John. Meillä ei ole varaa vaieta tästä kriittisestä asiasta. Ei todellakaan. On aika nousta ylös ja saada äänemme kuuluviin. Oppitunti 14. Hetken vangitseminen. Hei Anna, en voinut olla huomaamatta, että olet ottanut paljon kuvia viime aikoina. Harrastatko valokuvausta? Voi kyllä. Olen itse asiassa kehittänyt siihen todellisen intohimon. Rakastan arjen hetkien ja pienten yksityiskohtien vangitsemista, jotka muuten jäävät huomaamatta. Se on niin siisti. Voin kuvitella, että sen on oltava todella palkitseva harrastus. Mistä valokuvaamisessa pidät eniten? No, huomaan, että se todella auttaa minua hidastamaan ja arvostamaan ympäröivää maailmaa tarkoituksellisemmalla tavalla. Siinä on jotain taianomaista, että voi jäädyttää hetkeksi ajassa.
näen valituksen. On varmasti uskomatonta pystyä muistelemaan vangittuja hetkiä ja kokemaan ne uudelleen. Täysin. Ja rakastan luovaa haastetta kehystää otos, leikkiä valolla ja sommittelulla ja löytää kauneutta tavallisesta. Se on todella mielenkiintoinen näkökulma. Ymmärrän, kuinka se herättäisi taiteellisia tunteitasi. Ehdottomasti. Ja se on vain niin hauskaa, tiedätkö? Etsin jatkuvasti uusia ja mielenkiintoisia aiheita valokuvattavaksi. Se on hienoa, Anna. Se kuulostaa upealta tavalta olla tekemisissä maailman kanssa ja ilmaista itseäsi. Se todella on. Haluan mielelläni jakaa kanssasi joskus suosikkikuviani, jos olet kiinnostunut. Rakastaisin sitä. Olisin kiinnostunut näkemään maailman sinun linssin läpi. Ihana. En malta odottaa, että pääsen näyttämään sinulle. Valokuvauksesta on tullut niin palkitseva intohimoni. Olen iloinen kuullessani sen, Anna. On innostavaa nähdä sinut niin innoissasi tällaisesta luovasta kanavasta. Oppitunti 15. Julkisen puhumisen hyväksyminen. Hei, Kanna, kuulin sinun pitävän suuren esityksen töissä eilen. Miten se meni? Se oli rehellisesti sanottuna vähän hermoja raastavaa, mutta mielestäni se meni lopulta todella hyvin. Hienoa kuulla. Julkinen puhuminen voi olla niin pelottava tehtävä, mutta kuulostaa siltä, että käsittelit sen kuin ammattilainen. No, en sanoisi olevani ammattilainen millään tavalla. Siitä selviäminen vaati ehdottomasti paljon valmistautumista ja harjoittelua. Voin kuvitella. Mutta se, että tyrmäsit hermosi läpi ja pidit onnistuneen esityksen, on todella vaikuttavaa. Kiitos, John. Se oli ehdottomasti haaste, mutta olen iloinen, että uskalsin tehdä sen. Tämän ensimmäisen askeleen ottaminen on usein vaikein osa. Onko sinulla vinkkejä muille, jotka saattavat olla huolissaan julkisessa puhumisesta? No, huomasin, että syvään hengittäminen ja itseni muistuttaminen pysymisestä läsnä auttoivat todella. Pienistä, matalapaineisista yleisöistä aloittaminen voi olla loistava tapa rakentaa luottamusta. Siinä on paljon järkeä. Noiden maaroitustekniikoiden käyttäminen ja eteneminen vähitellen näyttävät älykkäiltä lähestymistavoilta. Ehdottomasti. Ja muista, että on normaalia tuntea hieman ahdistusta. Tärkeintä on oppia hallitsemaan sitä sen sijaan, että annat sen pidätellä sinua. Hieno neuvo. Uskon, että monet ihmiset voisivat hyötyä tämän viestin kuulemisesta. Olen samaa mieltä. Julkinen puhuminen on taito, jota voidaan kehittää harjoittelemalla ja myötätuntoisesti. Olen iloinen, että pystyit voittamaan hermosi ja pitämään onnistuneen esityksen. Sinun pitäisi olla todella ylpeä itsestäsi. Kiitos, John. Sinun tukesi merkitsee paljon. Tunnen oloni nyt varmasti varmemmaksi julkiseen puhumiseen. Se on mahtavaa kuulla. Jatka samaan malliin, Anna. Olet inspiraatio.